Welcome to Isän Villen channel. Tänään ollaan pilkillä. Tuppaakan pii noong mää. Nosta kokonaan ja kävele eteen. Ja mikä sanoo tänään, mikä tulee? Ja tänään tulee varmaan kaloja. Eli pieniä ahveja. This ice is about 15 centimeters thick. What happened? Ne on pelottavia. Fly worms. Kärpäsen toukka, värjätty punainen. Hei, tuolla on yhden pää, mikä alkaa uppoa. No niin, nyt. Minä ottaan tämä pois, että minä voi paremmin. No siinä vähän alemmas. Tuleeko toukka siellä? Tuntuuko mitä on? Tuntuuko? Sano jotta mitä teki tänään? Tänään me ollaan pilkillä taas uusi video. Muistatte kun katsot? Kun tuo manha niin. No kattokaa mitä sain. Ei mitään. Ei mitään. Ja siellä toinen. Suomalainen juttu, mitä... Niin tämä on suomalainen juttu, mitä tehdään. Niin. Jota niin talvella. Nyt odotetaan tuota niin jotain kalaa. Okei. Ja siellä Fishing Master Kingfisher. Siellä on päässä perinteinen kapteen pilkki ja sitten tommonen morri semmonen neon vihreä. Hiljasta on vielä, mutta... Nyt on kymmenkunta astetta pakkasta. Noin 10 astetta pakkasta. Thank you.
Mitä tapahtuu? Miksi tämä ei pure? Tämä on Sam Enoentu vai meillä? Älkää ynisko koko ajan. Ota sinä tuo ton. Mikä se on? Älä sotke onke. Niin kuin sotke toisen onke. Kenen se onke on? Minun. Minun. Ai. Kenen? Lopen. Haluanko mä auta? Voi painaa. Paina tuosta, kun minä käännän. Heitä se kamera muualle sitten. Paina tuosta alas. Tai tästä varresta jotenkin. Mitä? Hyvä. Oi. Oh my. Sattu kuumaa. Sattu vanhaa avainta. No, ota minä. Minä. Kuka on sitten siinä? Minä. No missä minä? Minä tätä onkin vähän aikaa, pitää sulkaa. Katrika on sätkenut minun ongelmiin. No, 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 no. No ne, istu ja onki. Timokki on tuo. Mitä vaan laskee enää. Kuinka on tuo? Jaa heti se. Mikä mä otan? Mä en tiedä minkä mä otan. Uita. Äiti. No ne.